Mitä tarkoittaa pyhällä hengellä täyttyminen? Tämä on kysymys, jota useimmat kristityt joutuvat miettimään jossakin elämänsä vaiheessa. Yleensä tämä liittyy siihen, että oma vaellus tuntuu heikolta ja voimattomalta. Omassa elämässä tulee epäonnistumisia ja niiden keskellä nousee kaipaus saada Jumalalta kokonaan uusi voima. Tämä on aivan oikean suuntainen kaipaus. Jeesus itse lupaa meille voiman olla Jumalan todistajia. Mutta mitä pyhällä hengellä täyttyminen sitten oikein on? Nuori kristitty erehtyy usein pitämään pyhällä hengellä täyttymistä vain voiman tuntona. Raamatun mukaan se on kuitenkin myös paljon enemmän. Eräs pyhällä hengellä täyttymisen ulottuvuus on kaikenlainen raitistuminen. Lisäksi uskossaan kypsynyt kristitty huomaa, että pyhän hengen voima tulee paradoksaalisella tavalla täydelliseksi juuri henkilökohtaisen heikkouteni kautta.